Moikka taas kaikki pitkästä aikaa. Tänään on sunnuntain lomapäivä, niin jos kestää vielä hetken, että alan Robloxin. Niin te voitte katsoa noin mun brainrot-testillä. Brainrotiset saan. Ei mitään tuommoista. Mulla on sit uusi ennätys Nadiaisen Forestissa. Te ette arvaa kuin pitkä. Arvokkaa kommenteissa. Kirjoittakaa kommenteissa, mitä te luulette. Mikä tässäkin kestää? Broidi, mikä tässä kestää? No niin, nyt tän pitäisi avata. Ihan kohta. No niin. Mennään of course servuille. Mutta meillä ei ole kauheasti tilaajia, niin jos te tykkäätte tästä videosta, niin please vaatilatkaa. Sen kestää vaan 200 sekuntia. Mä oon saanut 2 tuommoista Secret Logitopia. Mikä tässäkin kestää? Mäpäs liikutan tätä kameraa vähän. Mulla on se vähän rahaa, mä voin sanoa. Toi yhdessä on toi Yin-Yang mutaatio. Ja Skulpus. Ei mitään simpansiinibanaania niin haluta, eiks niin? Mikä se on? Vai? Trick or treat on, mut siinä kestää enää. Käydään jos katsoo täältä yläkerrasta. Joo. Mitä mä tarvitsen mun riportti? Mulla on joskus ollut TTT-saus. Tässä on pitkä aika, mutta se varastettiin mun kaverilta. Mun trallalita onkin se varastettu. Mä blokkaan sen seuraavalla kerralla. Mä voin kyllä sit todistaa, mulla on joskus ollut 2 secrettiä. Ja kattokaapas vaikka mun indeksistä.
Kato, mulla on vaikka ollut Sahu. Mulla on lomakkas turnitte. Tai dul, onks mulla? Niin, mulla on vielä 2 näitä. Mitä muuta? Ja toivon vaan 3 Bombardiro krokodilo. Siinä mä pystyisin, mun pitäisi tinimivettä 2 kaveria. Mä pystyn tehdä sen rituaalin. Mulla ei kyllä riittäisi mihinkään. Eikä edes tääkään. Mä haluaisin edes ton secretin. Kun mä haluan vaan sen... Kommentoikaa, onks teillä ollut muuten tititi-sahuria? Voi kyllä kauhean monella on paitsi olla. Eli mikäs se näis secretistä? Tää. Eli jos ette tiedä niin joten se on toi. Mikäs toi olikaan? Dragontini fruttitini. Mä kauan toi on joku secret tai mä voin. Ja kattokaa miten mä saan mun riborkista. Voin kloonata mut ja haluan tehdä vaikka mitä tahansa. Mä pystyn stiilata helposti. Sitten jos mä tänään pääsen reporttaamaan, mä menen ihan normiseen, kun mä oon tulla kaikki mun hyvät brainrotit. Just tällainen mun 7 biljoonaa rahaa. Juu, tää on aika tylsä. Jos mä nyt missaan secretin, niin... Jos Pentipot hotspot mä rakastan missään, niin oikeesti. Noniin.